Tässä on että voimme pelastaa kaverimme myös tuhoamalla Lierojen johtajan. Missä semmoinen on? Sen tunnistaa varmaan koosta. Minä katson uusia. Mikä toi jo? Tuuko se joka auttaa? Voi tulla. Näetkö? Ihan hyvin. Oho. Se on se Lierojen johtaja. Nyt huivi pois, niin mitä ei pääse katsoa. Mene vaan, mä jään tänne. Pelkuri. Ihan. Oho, Liero on joka pitkä. Vaikka sä tappaisit mun ystävät, niin sä et tuhoa ikinä mua. On jäänyt kiinni. Ai, Mato ja johtaja on kuollut, mutta mä oon jäänyt kiinni. Hei! Minun täytyy auttaa häntä. Täältä tullaan. Ei, mitä tapahtui? Hän kuoli minun takiani ja ystävieni. Hän se vasta olikin tosi ystävä. Ota nyt irti tästä Lierosta. Jee, he pääsivät siteistään, ainakin osittain. Sattuiko? Ei niin pahasti ainakaan minuun. Kohta vapaa. Sori. Ei se mitään. Sä voi yritit päästä sitten, mihin muut katos. Me ollaan täällä näin. Vetäkää meidät ylös. Joo, ihan kohta. Vapai. Taas. Selvisitte. Mutta mistä Lierot tulivat? Sitä ei koskaan saa tietää. Hanna menetti henkensä ystäviensä takia. Mutta hänen muistonsa elää yhä. Mikäs vihahdus se oli? Ehkä Hannan henki. Vitsi. Hanna, ootko sinä hengissä? Mitä sinä potkit? Hengissä. Jee. Etuka teki ryhmähalli. Ja jos kuvittelette, että tämä on loppu, niin ei todellakaan ole. Me ollaan BFF forever. Ovat niin hyviä kavereita. Joo, hei hei. Hei hei.